Tässä katsauksessa pureudutaan syvälle Kiinan todelliseen tilaan, sinne virallisen kuvan taakse. Me paljastetaan se horjuva todellisuus, joka on täynnä sisäisiä kriisejä ja ulkoisia virhearviointeja, eli niitä näkökulmia, jotka usein jäävät ihan pimentoon. Mennään suoraan asiaan. Ja aloitetaan suoraan kaaoksen keskeltä. Tämä lausahdus on peräisin eräältä Shandongin asukkaalta massiivisen räjähdyksen hetkellä, ja se kertoo kaiken siitä pelon ja epävarmuuden ilmapiiristä, joka Kiinassa tällä hetkellä vallitsee. Se on pohja kaikelle sille, mitä me tullaan seuraavaksi paljastamaan. Ensimmäiseksi katsotaanpa niitä perustavanlaatuisia halkeamia, jotka murtavat Kiinan yhteiskunnan ydintä. Unohdetaan hetkeksi se ulkoinen loisto ja kiiltävät pilvenpiirtäjät ja keskitytään siihen todella raskaaseen inhimilliseen hintaan, jonka maan talousmahti oikeasti vaatii. Kiinan nuoren työvoiman keskuudessa riehuu ihan oikea äkkikuolemien epidemia. Monet, siis vasta parikymppiset, kuolevat täydelliseen uupumukseen ja hautausmaat täyttyvät. Ja tämä ei todellakaan ole sattumaa. Se on suoraa seuraus siitä kuuluisasta, tai pikemminkin surullisen kuuluisasta, 9-9-6 työkulttuurista. Eli siitä, että jengi pakotetaan painamaan duunia aamu 9 ilta 9 6 päivää viikossa. Ja se, mikä tässä on todella järkyttävää, on sen mittakaava. Katsokaa tätä lukua, 24. Se on niiden kuolemantapausten määrä, jotka yksi ainoa työntekijä todisti yhdessä ainoassa Henanin autotehtaassa. Se on henkilökohtainen todistus ihan järjestelmällisestä tragediasta. Ja tätä kriisin laajuutta vain vahvistaa tämä pysäyttävä lausunto. Se on hautausmaan työntekijältä Jiangxista. Kun ruumiita saapuu niin paljon, ettei levolle yksinkertaisesti ole aikaa, on selvää, että kyseessä on kansallinen hätätila, joka on tarkoituksella piilotettu. Kyse on siis ihan tarkoituksella rakennetusta järjestelmästä, joka on suunniteltu riistämään työntekijät kuiviin. Yli 10 tunnin työpäivät ja jatkuvat yövuorot ovat ihan normaaleja. Verenpaineongelmista tulee yleisiä ja arvattaapa mitä tehkaat tekevät. Ne antavat potkusairastuneille välttääkseen vastuun. Ja kaikkein karuinta on, että kun kausityöntekijä kuolee, perhe ei saa käytännössä mitään korvauksia. Mutta tämä järjestelmällinen epäonnistuminen ei todellakaan rajoitu vain tehtaisiin. Ei. Se ulottuu ihan koko infrastruktuurin. Katastrofaalisia teollisuusonnettomuuksia salataan aktiivisesti yleisöltä. Ja seuraavaksi me katsotaan, miten tämä toimii ihan käytännössä. Tämä aikajana on täydellinen esimerkki siitä, miten viranomaiset toimivat. Eli 4. maaliskuuta, valtava räjähdys Jiningissä, vain minuutteja myöhemmin kaikki videot katoavat sosiaalisesta mediasta. Puff! Seuraavana päivänä koko tuhoalue on jo eristetty ja peitetty pressuilla. Ja tähän päivään mennessä ei yhtäkään virallista lausuntoa uhrien määrästä. Tutuus haudataan välittömästi. Okei, laajennetaan vähän kuvaa. Sisäinen mädännäisyys on nimittäin vasta puoli tarinaa. Seuraavaksi tarkastellaan niitä ulkoisia virhearviointeja. Sitä, miten Kiinan omat hallinnan välineet ja ylpeyden aiheet ovat kääntyneet sitä itseään vastaan ja vieläpä ihan katastrofaalisin seurauksin. Hypätäänpä hetkeksi lähitulevaisuuteen, vuoteen 2026. Maailma kohisee, kun Iranin korkein johtaja Khamenei eliminoidaan. Mutta sitten paljastuu jotain todella kiusallista. Iskun avaintekijä oli kiinalaisvalmisteinen teknologia, ja se lähettää shokkiaaltoja suoraan Pekingiin. Ja tässä piilee se todellinen ironia, tai oikeastaan tappava paradoksi. Kiinan Hikvision valvontajärjestelmän oli tarkoitus taata Iranin hallinnolle täydellinen kontrolli kansalaisistaan, mutta todellisuudessa sitä tulikin se kohtalakas haavoittuvuus, jonka kautta Mossad pääsi käsiksi tietoihin ja onnistui salamurhassa. Ja voitte vaan kuvitella, mikä vaikutus tällä oli Pekingissä. Tapahtunut on synnyttänyt ihan äärimmäistä pelkoa, sillä Xi Jinping ymmärtää nyt, että hänen oma valtava valvontaverkostonsa ei olekaan mikään suoja, se voi olla potentiaalinen ase häntä itseään vastaan. Mutta hallinnon todelliset arvot paljastuvat vielä karummin, kun Lähi-idässä syttyi sota. Tämä tapaus paljasti jälleen uuden ulkopoliittisen virhearvion ja osoitti todella selvästi, mikä Pekingille on tärkeää ja mikä ei. Tässä se nähdään ihan kristallinkirkkaasti. Ykkösprioriteetti, öljytankkerit. Ne saivat välittömästi Kiinan laivaston 24/7 suojeluksen. Ja kakkosprioriteetti, omat kansalaiset. He jäivät jumiin lentokentille ja saivat käteensä vain paperisia ilmoituksia. Laskelma on aika selvä. Strategiset resurssit ovat arvokkaampia kuin ihmishenget.
Okei, vedetäänpä langat yhteen. Nämä sisäiset kriisit ja ulkoiset nöyryytykset ovat ajaneet hallinnon ahtaalle. Ja kuten me kaikki tietään, nurkkaan ajettu eläin on kaikkein vaarallisin. Nyt alkaa loppupeli, jossa tarkastellaan niitä epätoivoisia siirtoja, joita tehdään heikentyneestä asemasta. Ja juuri siksi Pekingin aggressiiviset sotilaalliset siirrot eivät olekaan merkki voimasta. Ne ovat merkki puhtaasta epätoivosta. Uusi sukellusvenelaivasto ja muu sotilaallinen varustautuminen on reaktio sisäiseen epävakauteen, yritys peittää heikkous näyttävällä voimannäytöllä. Ja tässä on se uusi pelinappulaa tyyppiin 096 ydinsukellusvene. Se on aseistettu pitkän kantaman JL-4-ohjuksella, ja mikä tekee siitä niin vaarallisen on sen edistynyt häiveteknologia. Sen ansiosta se voi iskeä suurimpaan osaan Yhdysvaltain mannerta suoraan Kiinan suojatulta rannikkovesiltä. Tämä muuttaa koko ydinpelotteen dynamiikkaa. Mutta kaikki tämä sotilaallinen uho on oikeastaan vain savuverho, joka peittää syvän geopoliittisen heikkouden. Ja tämän heikkouden ovat paljastaneet Yhdysvaltojen määrätietoiset ja päättäväiset toimet, jotka ovat lopulta pakottaneet Xi Jinpingin neuvottelupöytään. Ja tämä ei tapahtunut sattumalta. Strategia oli metodinen ja murskaava. Ensin neutralisoitiin Venezuela, Kiinan keskeinen öljykumppani. Sitten eliminoitiin Khamenei Iranista, toinen kriittinen energiantoimittaja. Kolmanneksi kiristettiin Kiinan energiansaantia, mikä vain pahensi maan sisäistä talouskriisiä. Ja lopputulos, Xi Jinping pakotettiin neuvottelupöytään Yhdysvaltojen sanelemilla ehdoilla. Eli tässä on se ydinajatus. Kun liittolaiset on pelattu ulos ja talous horjuu, Xillä ei ole enää muuta vaihtoehtoa kuin tavata Trump. Hänen on pakko vaarantaa oma auktoriteettinsa vain ylläpitääkseen illuusiota vakaudesta. Tuleva tapaaminen ei siis ole tasavertaisten kohtaaminen, vaan selvä todiste Pekingin strategisesta umpikujasta. Ja tämä kaikki jättää ilmaan yhden todella painavan kysymyksen. Kun korttitalo on näin epävakaa, mitä tapahtuu, kun siitä vedetään seuraava kortti pois?